Well,
kuudelta, vartti yli viisi viime. Joo. Mutta onneksi on, nyt ei tarvitse tämän kanssa murehtia. Mä olisin vaan, ainoa mitä mä kaipaan, niin videokameraa, en mä osaa tällä kuvata ollenkaan. Ja mä oon nyt 6 vuotta kuvannut. Joo. Sitten kun tää on vähän tällainen kuin tää on, tää telin. Mä huomasin just minkä takia mun kamera on vinon, se riippuu missä kulmassa mä seison tätä levyä. Tää levy heiluu. Hei Jannut! Mä en kuvaa sit turhaa. Kaikkia, koskee kaikkia. Mitä? Mitä että? Ei mitään. Mä vaihdoin vaan tota seuraa. Et tota mä en jatka Volvojen kanssa enää. Siinä olisi kova Jannu pelaamaan tuo nelonen, kun se olisi vähän lihasta vielä. Se on meidän saatanan nopea. Oh. No noi on kaikki, on aika nuoria vielä. Mut mä en jaksanut enää odottaa. Mä siirryin Giantsin leipiin loppuuraksi.
Thank you.
Thank you.
oliko se...
That happens. So it's one TD and extra point. Yeah.
feet hurts, but yeah. There's like 15 minutes built in, so we can I'm going to go to the hospital.
Vamos!